Pitäis varmaan kohta lähteä sinne ihmeen päiväkotiin. Tai missä mä oon uusi. Mä kyllä nyt lähden. Ai. Anteeksi, pääseks mä tästä? Ei kun tästä ihan mahtuu hyvin. Moi. Ai, tervetuloa se harjoittelija. Olen Heili. Minä olen Maria. Mä oon Toffe. Hauska tutustua. No mutta, lapset, pidetään vähän sellainen nimituokio. Nimituokio? Ai taas se niinku tutustumistuokio tai se, jos me tutustutaan. Niin, se on tosi ärsyttävä. Niin on. Apua. Sattuuko sua? Ei. Paitsi nyt sattuu pikkasen. Täältä muuten puuttuu yksi, se ihmeen kilpikonna. Glitter. Onko hänen nimensä Glitter? On. Minua pelottaa. Kyllä sinä uskallat olla täällä. Aloitetaan vaikka kakaosta. Moi, mä oon kakao. Ja sanotaan vaikka lempimaku sen perään. Apua. Mä oon kakao ja mun lempimaku on vanilja, koska vanilja on parasta. Apua. Mä oon lila ja mulla ei ole lempimakua. Mä oon Roki ja mun lempimaku on mansikka. Mä oon Viki ja mun lempimaku on myös vanilja, koska vanilja on parasta. Mun nimi on Mansikka ja mulla ei ole lempiväriä. Vaikka mun nimi on Mansikka, niin mansikka ei ole mun lempimaku. Mun nimi on Mustikka ja vaikka mun nimi on Mustikka, niin vaikka mun nimi on Mustikka, niin mun lempimaku ei ole mustikka. Tai no, niin, ruoka-aine tai mikään. Vaan mulle ruoka-ainetta myöskään, mikä mullakaan. Mä oon Ellen ja mun lempimaku on pärrä. Eiks varmaan? Ei. Mun taas vanilja. Ai niin, ja mun nimi on Sofia. Minä olen Heili ja minun lempimaku on mansikka. Ja mun lempimaku on sittenkin varrella. Minä olen Maria ja minun lempimaku on vanilja. Moi, mä oon Toffe ja mun lempimaku on myös vanilja. Mä oon Glitter. Mun lempimaku on mustikka. Mä oon Tuula ja mun lempimaku on myös Cinderella. Mun lempimaku on mustikka. Aina mun nimi on Kukka. Au. Ja mulla on hieno iso. Apua anteeksi. Kun kaikki nimet ovat käyty läpi, niin lähdetään puistoon. Joo.
Eikö nyt ole päivä on nyt? Ai, on. Mennään. Glitter. Ai, hän on jo nukkumassa. Mitä sä mua kuvaat? Eikö? Ai niin, mä oon niin sulla sitten. Ja mä? No niin, sulla taas sen kameran pois, kun me ollaan oltu tässä. Hei. Älä Sini, laita se kamera pois päältä. Aivan sama. Miksi muuta meitä kuvataan? Miksi joku käsi liikuttaa meitä? Se on parempi kysymys. Miksi kaikki täällä on sekavia? No kyllä mäkin on, koska mä lennän. Tää on joku kauhupäiväkoti ja miksi täällä on matto liikkuu sama. Minä vahdin kun he nukkuvat. Tai minä nukkumisvahdiksi. Ja minä laitan ruoan. Mitä minä teen? Sinä voisit vaikka... No, tehdä vain jotain. Se on pepureikä. Reikä. Eikö se ole siisti? Se on pepureikä. Eikö se ole siisti? Wow. Mä tykkään tästä nalleesta. Se on kivemman värinen. Mä haluaisin apinan, koska se on mun lempi eläin, mutta mä otan molemmat. Mä otan tän, koska tää on kivemman värinen. Kukka ulos. Mä otan apinan. Mä otan nallen. Miksi kaikki ottaa nalle? Apina. Missä on kaikki nallepehmallut? Apina. Minä olen glitter. Nalle on paras eikä mikään tyhmä apina. Nalle on oikeestikin ja muuten tää apina on paras eikä mikään tyhmä Nalle. Miksi kaikki vieraskelee?